Niin, täällä jälleen Saltsu pelaa. Ja näin Sims 4 parissa. Joo, eli viimeksi ollaan jääty tähän, että Nora on edelleen lomailemassa. Ja noin, voisit oikeestaan nyt. Joo, kuinka meillä on? En muista. Ja pari lomapäivää ja... Joo. Okei. Voitais sitten mennä lisää tutkimaan tonne. Tutkimaan viidakkoa. Katsele tuota ja sitten katsele tuotakin. Tästä on kalenterissa. On, joo, on, jupe juu. Ainakaan on mitään tulossa. Ja nyt talvi tulossa, joo, näköjään. Puoli pilvistä ja lämmintä. Okei. Voisit vaihtaa kyllä asua. Joo. Voisit vaihtaa asua siitä. Vaihda asua vaikka... Koska nyt on lämmintä, niin voisit laittaa tuon asun tuosta päälle ja... Sitten, kuinka meillä on näitä tavaroita? Näitä oli ihan hyvin näköjään. Joo, selvä. Sitten voitais. Tai sitten mennä vaikka... mennään tänne. Tuonne kansallispuistoon, tai tänne puistoon. Osta vähän tavaraa. Tavaraa pikkusen ostelemaan ja sitten mennään takaisin sinne viidakkoon tutkimaan. Noin. Niin se nyt on noin. Tässä nyt on... Minkäs tää nyt on? Mennään nyt tonne. Kuljetaan tosta läpitte. Sitten otetaan tuosta satoa, korjataan tuosta. Ja sitten voitais mennä pi. Noin. Mennään tänne. Kaivattua. Ja sitten voitais mennä tuonne, kun tuolta läpitte. Nopeutetaan pikkuusen tuosta. No niin, tuppas nyt. No niin. Noin. Sitten voitais... Voitais. Mitäs nyt on? Tuonne ei pääse vielä. Okei. Mennään sitten täältä. Ei tuonne. Ei sinne viitti mennä. Noin. Mennään tästä. Laitetaan vajan käsin tuosta. Tie.
Joo, niin. Aivan raivaa. No niin. Noin. No niin. Mitä sieltä nyt tulee? Laiskia syllätys. Nora kulkee viidakossa, kun hän kuulee rasahtelua yläpuoleltaan. Hän katsoo ylös ja näkee lauman laiskiaisia, jotka tuijottavat häntä epäluuloisesti. Etsiikö Nora toisen tien vai jatkaako hän kävelyään laiskiaisten keskelle? Kävellään laiskiaisten keskellä. Nora on varma, etteivät laiskiaiset näe häntä uhkana, ja astelee suoraan lauman joukkoon. Laiskiaiset ovatkin uteliaita ja seuraavat häntä puusta toisen heilahdellen. Kävellessään laiskiaisten seurassa Nora huomaa maassa muinaisen reliikin. Jee, ok. Joo, mennään temppeliin. No niin, me saadaan tutkittua sitten toinen temppeli. Niin, lataa. Hop, hop, hop. Jopii. No niin. Lataa. No niin, elikkä. Tavoitas nyt vähän syödä tästä. Otetaan tota... Noin... otetaan tosta omena. Syö omena. Siitä ja sitten voitais syödä tuo avokaadokin. Noin. Syödään avokaado siitä. Voitais ottaa kyllä tuo unen korvikekki ostaa tuolta. Ei tuo kun tuo kohta. Ja unen korvike tuolta noin. Noin nostetaan tuo ja sitten juodaan se tuosta juottua. Saadaan vähän energiaa tuosta. Ja joo, tuota noin. Voitais tota... mennä... mene tuonne. Niin, tuota noin. Mitä mihinään? Miten? Noin. Niin. Sitten voitais tota kaivattua tuosta. Tuosta opiskellaan ja tuota noin. Tässä on niin kuin tää mitään ei häppäisesti. Mennään sitten tuonne. Tuosta. Niin. Kaiva. Niin. Hopjavi. Noin. Sitten vähän opiskellaan. Siitä ja sitten. Voitais tuota opiskellaan. Opiskele tuo. Ja sitten tuota... Onko tää mihinään mitään? Tuota noin. Massa ei ole niinku mitään häppästä tuota. Noin. Tutkitaan tuo. Siitä ja... Eikös tää on lapselle tuo se mitä... Ja tutkittua. Niin. Nopeeta. Hopiopi. No niin. No niin. Sitten voisi kyllä... kävästä lannattomassa pensasta.
No niin. No ei hitto. En nyt sitä. Onko tää? No niin. Koitaan mennä lannattomaan nyt. Niin, hyvä. Lannoita. Eikö se nyt? No joo, joo. Sitten voisit vähän jutella siinä. Tutustu siihen ja... Sitten... voisit oikeastaan nyt sitten syödä tästä avokaado tuosta. Ja sitten noin. Ja tarvitaan noin, niin se nyt on. Tuolla on tuo. Mene tuonne. Niin. Kaikka väle. Niin. Tuppas tänne. Sitten laukaistaan. On noin. Voitais oikeastaan kokeilla Joo, onnistui. Hyvä. Sitten voidaan tuonne. Ja täällä sitten voitais noin ja sitten noin. Tutki Joo. No niin. No niin. No loma päättyy pian, okei. Tässä vielä vähän pitää. Lomaa lisää. Tuotas tuo syödä taas. Niin. Voisi kyllä vähän vaihtaa vaatteita. Vaihda asua. Vaikka. Jotain nyt tuommoiseen asuun. Niin. Nyt. Niin. Hopi. Nopia. No niin, saatiko siitä nyt? Katsotaan Annetaan uhri nuolenpää kuviolle. Noin. Sitten noin. Tutki. Ota tavaraluetteloon. Ja tavaraluetteloon. Joo. No niin. Niin. No niin. Siinä on tuonne saatu tutkittua jo. No niin. Sitten kehotaan kaiverruksia sitten.
Enkä jotain kaiverruksia. Mä saatiin tuo nyt. Mä oon kaivat tuo. Tuosta. Hän tutki. Jaa. Tutki. Jaa. Tutki. Niin. Jaha. Löysi kristallin. Amazoniittin. Sitten tutkittiin siitä. Sitten tutkitaan noita. Jatketaan lomaa. No niin. Tutki. Niin. Niin. No niin. Kaipaa tappas nyt. Nopetetaan taas vähän. Niin, no niin. Siinä on vielä mitään. Mutta... No, katsotaan. Pyykö tästä mitään? Niin, no niin. Hop, hopi. Hop, hop. No niin. Löytyykö ratkaisua? No niin. Hopi, hopi. Siitä niin. Entäpäs, no niin. Katsotaan. Siinä ei ainakaan mitään löytynyt. Täällä on. Kokeillaan tuota. On ainut mahdollinen. Ruukuvio. Joo. Onnistui. Se menee tuonne. Ja sitten täältä saadaan avattua aarearkku. Sitten avattua arkku. Ja sitten tuo. No niin. Nora löysi aarearkusta ihmeellisiä esineitä. Hän sai tukun sinone ja temppeliä tutkittu. Ja hänen tavaraluettelonsa täyttyi muutamilla seikkailuvarusteilla ja mystisellä reliikillä. No niin. No nyt toinenkin. Onko vihastuivat hänen rikkomuksestaan ja koirosivat hänet? Aha, okei. Mikähän kirouksen me saatiin sitten? No? Joo, tuota noin. Tuota. No katsotaan, onko tämä. Mikähän kirous saatiin? Noin. No. No niin, elikkä. Tää on nyt tästä. Tämä temppeli tutkittua. Ja sitten voitais voitais kyllä mennä majapaikkaan. Mennä takaisin majapaikkaan. Joo, ei mennä festivaalille. Ei ollenkaan. Noin. Joo, joo. No niin. Hopi, hopi. Mene. No niin. Mennään majapaikkaan. Joo, sulla on vessa hätäkin.
Koita nyt kestää sinne majapaikkaan asti. No joo. Etsimys vessaa ja sitten nimet sinne majapaikkaan nyt sitten. Noin. Hopi hopi. Noin. Tosiaan majapaikkaan. Saadaan nuo tarpeet täysiin vihreälle. Ja sitten katsotaan, mitä seuraavaksi sitten keksitään. Tätä voisi mennä ekaa. Me ensin siitä pesulle. Ensin pesulle siitä. Älä nuku siellä kylvyssä. Me tuonne nukkumaan. No niin. Ja tämä video voitaisiin lopetella tähän tällä kertaa. Ja nähdään seuraavalla videossa. Se on moikka moi seuraavaan videoon. Moi!